Tuli pullot, hylsyt vietyä Lidliin. Eli Lidliästä tuli pientä ostettua. Siitä herkullista leipää pakkaseen. Herkullista leipää. Nyt on juustoa. Nyt on herkkujen herkku. Tää on kyllä hyvä juusto. Ai ai, nyt sitä taas on. Leivän päälle. Nää oli otettava, kun oli 30 rossaa vielä halvempaa. Nyt on tää lihaa, pistetäänkin ne pakkaseen. Tossa on yksi jo sulanut. Näin, tällaista Lidli-tarjous tänään.